På torsdagsförmiddagen firades den islamska högtiden Eid al-Adha, också kallad offerhögtiden, i Lausti skola i Åbo. Den kurdiska föreningen Ashti i Åbo är organisatör, och efter förberedelserna inleder imamen Saber Sorani bönen. Allahu akbar. Allahu akbar. Suhuf Ibrahim wa Musa. Allahu Tänään on ihan, meillä on pyhäpäivä Eid al-Adhan. Retskar Kadir är ordförande för Ashti, alltså den kurdiska föreningen. Och han säger att den här högtiden har firats ungefär 15 år i Åbo. 70-päivän jälkeen kaikki muslimit menee ihan Makka. Siellä on Saudi-Arabiassa, he menevät rukeilemaan ja sitten heillä sanotaan hajj. Hajjin viimeinen päiväkin on ihan juhla. Kaikki muslimit tekee juhla koko maailmassa. Eid al-Adha firas ungefär 70 dagar efter Ramadan. I Åbo har man ibland firat alla muslimer ihop och ibland har kurden haft ett skilt firande. I år ordnar kurden alltså ett eget firande i Lausti skola för att alla som inte kan arabiska ska kunna hänga med. Muulaisetkin, afgani ja arabilaisetkin on tullut tänne juhlaamaan meidän kanssa, koska viime vuonna oli ihan rohkaa ja sitten monet kurdit ei ymmärtä ihan arabin kieli. Ja sen takia he tuli tänne meidän kanssa ihan kurdit yhdessä, että he ymmärtää mitä puhutaan oma kielellä. Ja sitten naiset on tullut toisella puolella ja miehet on tällä puolella Laustin koulussa. Firande i Laustissa on några hundra personer, männen på en sida och kvinnorna på den andra. Liknande firande ordnas också på annat håll i Åbo, och det här väcker frågan om behovet av en stor moské i staden. Ja, totta kai tarvitaan, mutta tämä juhla ei pidetään moskeessa. Pitää olla, eli profeetta Muhammad on sanonut, että kaikki menee ulkopuolella, moskeen ulkopuolella, koska tämä on juhla. Sen takia ei kannata olla moskeessa, mutta kyllä totta kai... Retskar Kadir från den kurdiska föreningen Ashti konstaterar att just det här firandet alltid ordnas utanför en moské. Men jo, behovet av och drömmen om en stor moské i Åbo lever. Jos saamme iso paikka, on yritetty monta kertaa että saada, mutta ei ole vielä, jos saamme. Mutta meillä on kurdilaisilla on vuokrattavana joku tila, kurdit joka perjantai ja noin 150 ihmisiä tulee rukeilemaan perjantai ja muut päiväkin meillä on 5 kertaa päivässä siellä paikassa. Joo, ja tämä kaikki Ashti-yhdistys on hoitaa nämä asiat. Uskotko, että saatte jossain vaiheessa tämän moskeijanne? Kyllä joo. Mä luulen, että saamme, mutta nyt on monta, mutta on pienit ja yritetään, että saada isompi paikka. Ja sitten, mutta sekin varmaan kestää, koska muslimit on ihan läjentänyt yleensä Turussakin ja Helsingissäkin. Helsingissä on, mutta Turussa ei ole isompi moskeja vielä. Mutta toivotaan, että sekin tulee lähiaikoina. Kiitoksia sinulle. Kiitos.